cima no vídeo. Arrasta pra cá. Tanata. Thank you.
1/3. Mut otettiin pois. Näin. Eikä nytten tässä oli tämänkertainen Tasosportin video, eli avausvideo, samalla mailla esittelyvideo. Ja tossa se mailla on, mä käännän kameran. Näin. Tossa on se Salmingin se maila. Jos jotain se vielä kiinnostaa, eli Salmingin hiilikuitu kompositti varsia nytten. Ja jonkun 9,5 antaisin tälle malle. Ei sitäkään ihan 10, mut sille ihan semi. Mut ei tää sitäkään ihan vielä 10 arvoista ole. Se pitää olla ihan täydellinen maila, jos haluu 10. Mut 9,5, ei edes 10 miikkaa, mut 9,5. Voitte kysyä kommenteissa, että miksi just 9,5. Mä perustan ne kommenteissa. Tai teen siitä erikseen videon. Mut se olisi tältä kertaa Kasvusportilta. Ja tää ehkä tulee Kasperi Vehmallekin. Mut se olisi tällä kertaa. Moikka!